Mä oon Viliina ja mä oon Lignari ja mun futsalia on sitä puolta. Mutta mä oon ajatellaan väliltä, mutta kehohuoltoa teen, hierontaa teen. Sitten ihan joskus vaan jutustellaan jonkun kaa, vähän kysellään ihmiskyselee neuvoja tai muuten vaan semmoista. Sitten pelipäivinä täyttelen pöytäkirjoja ja jutustelen tuomareiden kanssa, keskustellaan vähän pelipaidoista ja pöytäkirjajutuista. Ja mitäs sit semmonen yleishääräilijä vaan, mitä tarvii tehdä, keräilen palloja ja muistuttelen ihmisiä tavaroista ja just jopa lainaa omia sukkia, jotka on sattunut jäämään. No aika tommoset alaselkäpakaraseuduvaivat on aika yleisiä ja sitten myös tommoset niinku sääripohkeen alueen ongelmat on aika semmoset, mitä tulee tämmöisellä kovalla alustalla, että niitä aika paljon tehty. Sitten monesti tehdään ennen peliäkin, niin tehdään semmosia pieniä selänavauksia tai lonka-avauksia. Mitäs hyvännäköistä toimintaa on ollut, että alkukäsi lähti hyvin liikkeelle ja otettiin paljon hyviä voittoja ja sitten tuli tossa tommonen vähän useamman pelin tappioputki, mutta sitkin päästiin nousemaan ja niin kuin semmoinen, mikä itsellä päällimmäisenä mielessä, niin hirveän hyvä henki on joukkueessa säilynyt koko ajan, että se on mun mielestä meidän semmoinen vahvuus ehdottomasti, että me ei lähdetä täällä suhteleen ketään vaan katsotaan kaveria ja se liikunnan riemu on mukana sen kaikessa tekemisessä. Mä olin silloin keväällä Bosneissa, eli opiskelijassa kisoissa, niin futisjoukkueen mukana sit siinä viimeisiä pelejä. Ja siinä jo näki oikeasti, että tavallaan kuin semmoinen hyvä jengi on kasassa ja just tavallaan siinä näkyy sama, mitä mä sanoin äsken, että oikeasti on sitä liikunnanriemua ja tavallaan kannustaa kaveria. Niin siitä jäi jotenkin semmoinen tosi hyvä fiilis ja tavallaan silloinkin tuntui, että sillä niin omalla panoksella pystyi auttamaan joukkuetta tosi paljon. Silloin oli vähän muutaman kanssa oli vähän semmoinen puhetta, että sitten syksyllä kun lähtee futsalkausi liikkeelle ja totta kai noustiin sitten sarjaan, niin tietysti enemmän on ehkä tarvetta sitten tommoselle lihapuolelle ja ylipäätään, että on vähän joku semmoinen, joka katsoo ehkä perää jollain tavalla tai auttaa niin ihmisiä keskittyy tuohon itse pelaamiseen ja muuta, niin lähti sekä niin omasta aloitteista että joukkueen puolelta.